Näin. Sillä välin kun odotellaan, että portti valmistuu, rakennetaan suuruuden hulluuden aapilareita. Eli tästä nyt saa selvää, mutta nämä on silleen, että nämä ampuu ulos. Siellä oli yksi lisä ja yksi keskiä, niin lisää, mitä oli niin ovissa. Ja täällä ne on ollut testissä. Ihan nämä perus, mitä on tuolla. Ensimmäinen kerros kittiä. Mainostetaan kittikin. Asikuitukitti päälle. Ja hyvin rokkaa. Nyt sanotaan, että kuivuu ja sitten katsotaan tarviiko lisää. Rattia elämisen pyörteessä huutuviin. Kädet, jotka ohjaa vakavin totteja jälkeen vuosikymmenten. Muistavat pinki, muistavat tytöt, muistavat sanat, jotka lausuttiin. Yes. Just the thing, summer song.